Ei mitään. Elsa on just siinä tulilinjalla. Kyllä sitä vähän pitäisi pehmittää. Lyö tonne alapäähän. Tonne alapäähän. Lyö sinne. Ai ei. Ei, toi on Sä et paha. saa niin lujaa lyötyä sinne. No kokeilee. Sitten Meri kokeilee. Meri kokeilee. Katsotaan, kuka saa sen rikki. Lyö vaan Meri tälleen näin. Joo. Yliolan tyylillä, joo. Silleen. Just silleen. No mennä vaan lujalla. Ei kun lujaa. Joo, ei se tule nyt. No, siinä se pehmenee. Menee pari päivää aikaa. Haluatko Elsa kokeilla? Kaikki pääsee No lyöks aina sitten se Elsa? Lyöks aina? Ja sitten silkkipaperia. No niin, aina. lyö sinne alemmas. Sinne. Nyt lyö oikein kovaa aina. Lyö niin oikein kovaa lyö. Hei, nyt rupee. Hei, lyö aina tohon, lyö tohon. No niin, nyt rupee hyvä aina. Rupeaa ainakin menee sisään.